Moro tyypit. Se on Peksi tässä teree. Hyvää uutta vuotta. Ajattelin nyt tehdä tämmösen uuden videon aiheesta lämmittely. Ja mulla olisi semmonen yksi hyvä meikäläisen suosikki lämmittelyharjoitus tässä tyrkyllä. Eli katsotaan se läpi. No yleensä lämmittelyharjoitukset usein on sellaisia kromaattisia, eli meillä päin sanotaan romanttisia, eli kromanttisia harjoituksia, missä soitetaan peräkkäisiä nuotteja ja niin edespäin. Ja ne on kaikki oikein hyviä ja käytännöllisiä, mutta tässä kyseisessä harjoituksessa me liikutaan kieliparin välillä. Eli soitetaan kuvio aina kahden kielen välillä. Ja sen lisäksi, että tässä harjoitellaan vasemman käden sormien motoriikkaa ja lämmitellään niitä, niin myös oikea käsi on tässä ratkaisevassa roolissa, koska kun me mennään tätä harjoitusta ylöspäin, niin me soitetaan niin sanottua outside pickingia, eli miten hyvin tämä näkyy. Plektra on kielten ulkopuolella, ja sitten kun tullaan takaspäin, niin se vaihtuu se kuvio, joten meillä on niin sanottu inside picking, eli plektra on täällä kielten välissä niin sanotusti. Ja tämän harjoituksen voi oikeastaan soittaa mistä tahansa asemasta, mutta katsotaan se vaikkapa sitten tuosta kymppinauhalta. Ja minä tässä nyt sitten käyn tämän läpi. Okei, no aloitetaan. Eli nousen tässä nyt ylös, niin näette paremmin. Eli lähdetään tästä matalalta E-kieleltä nauhalta 10, eli D-nuotista. Soitetaan se etusormella ja pikataan alaspäin. Sitten upstrokeilla, eli plektralla ylöspäiskulla soitettaisiin A-kielen 13 nauha. Sen jälkeen soitamme peräkkäin tavallaan 3 duuriterssiintervallia, eli nauhat E-kielellä 11, D-kielellä, A-kielellä 10, E-kielellä 12, A-kielellä 11, E-kielellä 13, A-kielellä 12. Eli kuvio, ensimmäinen asia tässä kuviossa on tämä siis. Ja jos se soitetaan aloittaen alaspäin iskulla, niin silloinhan meillä koko ajan plektra on tässä kielten ulkopuolella niin sanotusti outside pikaten. Ja tätä me jatketaan nyt sitten seuraavalla kieliparilla, eli A- ja D-kielen välillä. Ihan sama kuvio. Seuraava kielipari, eli DG. Ja niin edespäin. Ja täällä kun me mennään E-kielellä, H- ja E-kielellä ylös tämä kuvio. Eli pysähdytään tonne E-kielen 12 nauhalle, se on upstroke. Sen jälkeen lähtee kuvio periaatteessa taaksepäin peilikuvana. Eli nyt me soitetaan toi E-kielen 13 nauha alaspäin ja H-kielen 10 nauha ylöspäin. Ja sitten tullaan nämä äskeiset duuriterssiintervallit takaspäin, eli lähtien siis. Sitten tulisi 12, E-kielellä, H-kielellä 13, E-kielellä 11, H-kielellä 12, E-kielellä 10, H-kielellä 11. Eli takaspäin tullessa tämä kuvio oli siis ja jos tän aloittaa alaspäin iskulla, niin silloin tää plektra pysyy täällä kielten välissä koko ajan, eli niin sanotusti inside picking. Eli taaksepäin kuvio oli siis ja sitten kun ne soitetaan
putkeen yhteen, niin se kuulostaa tältä. Yes. Eli tällainen lämmittelyharjoitus tällä kertaa. One of my favorites, vois sanoa näin. Ensi kerran jotain muuta. Moro! Ai niin hei! Nyt keväällä on tulossa mielenkiintoisia vierailutunteja psykokitaran järjestämänä. Ainakin Santa Cruzin pojat, Arttu ja Joonas, nuo Shred-veljekset. Vanhalla Markus on tulossa ja sitten meidän kitarateknikko Jyri Kangastalo on tulossa pitämään niin sanotun soundiklinikan koskien kitarasoundeja ja vahvistimia ja pedaaleja ja kaikkea tätä osastoa. Eli varmasti mielenkiintoinen ilta siitäkin tulossa. Eli näistä lisää myöhemmin. Palataan. Moro!